Tepioota! Sun ei tarvi sanoa mitään, mutta kuuntelisit sä edes hetken. Sit sä en näe mua enää koskaan. Me muutetaan huomenna Panu ja kaksosten kanssa takas Lahteen. Olis kivempi lähteä, jos me ei olta riidossa. Et sä voi vedota siihen, että sä oot lähössä. Mikä ei muuta sun tekoja? Mä tiiän. Muistit sä, miten kivaa meillä joskus kuitenkin on ollut? Eikö se merkkaa enää mitään? No totta kai. Paitsi sit sä flippasit ja pilasit kaiken. Sait jopa mut ja Niko eroamaan. Anteeks. Kyllä mä nyt tiedän, miten idiootti mä oon ollut. Sä et tiedä mistään mitään. Ihan hyvä, että mä pääsen tommosesta psykopaattipervosta eroon. Anna ja Otto, tulkaa valitsemaan pizza. Missä ne on? Ei mitään havaintoa. Anna ja Otto! Meillä on täälläkään. Missä ne sitten on? Eikä ne ole karannut. Moikkarit vaan. Pärjää ne. Meille tulee sua hirveä ikävä. Ripallekki tulee varmasti ikävä teitä. Piditte sitä aika hyvää huolta sillä välillä, kun se karkas. Mitä jos se karkaa uudelleen? Kuka sen sit pelastaa, kun me ollaan Lahdessa? Entä jos joku hullu löytää sen ja haluu tappaa sen? Niinku Lasse. Sä et sä enää ikinä karata. Uskotko? No, mä lupaan, että se ei enää karkaa. Mä pidän siitä huolen. Hyvä. No, tosi kiva, kun kävitte moikkaamassa Ritva, ennen kuin muutatte. Olette kyllä tosi eläinrakkaita tyyppejä. Harmi vaan, ettei iskä anna meille omaa lemmikkiä. Mä käyn hälyttämässä Lassen apua. Me tsekataan Amanda ja puistot käyssä kellarissa ja lähipihoilla. Soita heti, jos näet jotain. Missä te olette oikein ollut? Me hätännyttiin iskan kanssa ihan älyttömästi. Ei noin saa karata. Anteeks. Nyt kerrotte, mihin te heippäsitte. Kerrotte ja Sassiin. Onti Sebastianin luona semmoisa Ritvalle heipat. Ai, se käärme on vieläkin tässä talossa. Sebastian ei anna Ritvan enää karata. Eikä muiden tarvitse tietää sitä, koska siitä ei ole muille mitään vaaraa. Niinhän se muille kuulu. Lasselle täytyy kyllä kertoa ihan Severinkin takia. Sä et saa kertoa Lasselle siitä. Jos sä tuntisit Ritvan niin kuin me, sä et vihaa sitä noin paljon. Ritva ei satuttanut koskaan ketään. Niin, mutta se voi satuttaa. Eikä voi, Ritva on kiltti. Ja Sebastian rakastaa sitä, niin kuin mekin. Me pelastettiin Ritvaa ja Sebastian oli tosi onnellinen. Meille tulee tosi kova ikävä sitä. Te taisitte tosiaan kiintyä siihen otukseen. Tyhmä sä vihaat sitä ja eläimiä yleensä. Emme nyt kaikkia eläimiä vihaa. Teillä kyllä riittää sitä rakkautta jopa sammakoille ja kastemadoille. Noniin, tässä taisi ollakin viimeistä. Joo. Olis tänne vielä jotain lelujama. Lapsiperheellä tuota tilpehöriä riittää. Hei, kiitos avusta. Ja kaikesta. Kiitos itsellesi. Oh, no niin, perhana. Joo. Ja kato, saitte kaikki. Joo, ei siinä kauan nokka tuhisi, kun tämmönen naapuri apuna. Joo. Missä sit Paula? Severi oli niin kiukkunen, että Paula jäi nukuttaa sen päiväunille, mut käski kertoa rakkaita terveisiä. Halatkaa molempia mun puolesta. Niin ja sanokaa sille Severille, että tulis morjastamaan kummisetäisen Lahteen. Niin ja ottais teidätkin mukaan. Totta kai me tullaan. Minkälainen koti teissä siellä Lahdessa odottaa? Piketäti tuttavisen kautta hommas tämmösen vuokra-asunnon. Katsotaan sitä pysyvää se päästä, kun saadaan toinen sen myytyä. Lahdessa on hyvä aloittaa elämä alusta. Lasten varsinkin. Lahti. Lasten kaupunki. Näin on. Faija kaksoset lähti jo. Mä oon vika. Mä tulin hyvästelee sut. Anteeksi, kun mä lauvoin sulle illalla kaikkea tyhmää. Ei se mitään. Olisin mäkin laukunut mulle. Mä en kuitenkaan halua sulle mitään pahaa. Kiitti. Toivottavasti sä oot oppinut sun virheistä. Etkä tee enää kellekään toiselle mitään samanlaista. Todellakin. Tai siis oon oppinut. Moikka. Moikka.
Kiitos, kun pääsit meitä saattamaan. Niin ja Sampo. No mä haluan, että sulle ja kaikilla on hyvä mieli. Sä oot hyvä tyttö. Niin kuin äitiskin. Mun tulee sua ikävä. Ja muun. No mutta hei, mä voin soitella teille ja sit mä voin tulla moikkaamaan. Ai oikeesti? No totta kai. Oottehän te kuitenkin mun pikkusiska ja pikkuveli. Mulla on teille yllätys. Oi, mikä ihana siellä on. Onks tää meille? Ihanaa. Kiitti, iskä. Sä maailman paras. Ei muuta kuin hyvää matkaa ja uuden elämää. Joo. Kiitos vielä kaikesta. Mut, nyt mennään. Matka Lahteen lähtee hetken kuluttua ja kapteenina toimii Panu Kaukovaara.